Arvoisa yleisö, tervetuloa tutkijakollegiumin kympin sarja yleisöluentosarjan viimeiseen sessioon eli loppuhuipennukseen. Tämä on nyt 10. kerta ja tosiaan tänään on kaksi puhujaa, jotka puheenjohtajana toimiva Sari Kivistö, joka on tutkijakollegiumin varajohtaja, tässä sitten lähemmin esittelee ja tuskin tosin kaipaavat mitään pitkää esittelyä. Pääjohtaja Liikanen ja toisessa sulkuinen on meillä tänään puhujina. Mä haluan vielä kerran kiittää koko tutkijakollegiumin hallintohenkilöstöä tämän luentosarjan järjestämisestä ja kaikesta käytännön työstä, joka tähän on tehty. Ja tietysti aivan erityisesti Mikko Tolosta, joka on siis tutkijakollegiumin tutkijoista, joka on tämän luentosarjan ideoinut ja järjestänyt ja kutsunut puhujat ja niin poispäin. Eli kiitos kaikille ja nyt tässä vaiheessa pitemmittä puheitta mennään asiaan. Mä sanon vielä sen, että mä joudun valitettavasti puolen tunnin kuluttua ensimmäisenä poistumaan ja se ei ole mikään protesti toista esitelmöitsijää kohtaan, vaan johtuu kauan sitten sovitusta aikataulusta. Kiitoksia. Sari Kivistö, ole hyvä. Kiitos Sami. Mä menen myös suoraan asiaan. Eli toivotan tervetulleeksi meidän ensimmäisen puhujan tänään, Suomen Pankin pääjohtajan Erkki Liikasen, joka on myös aiempi komissaari ja valtiovarainministeri, joten ei varmaan tarvitse tämän tarkemmin esitellä. Ja aiheena on rahoitusmarkkinat, markkinoiden ja sääntelyn tasapainoisuus. Ole hyvä. Kiitos. Mulla on sellainen harvinainen tilaisuus, kun on kirjoitettu teksti, mutta mä en välttämättä sitä lue sen takia, että nykyisin nuo ihmiset vaatii, että jotain pitää laittaa aina verkkoon, mutta slaidit ei riitä. Tästä se istua, niin helpompi. Ja professori Sulkos vähän puhelkin näistä asioista. Ja voidaan sitä problematiikkaa lähteä niin kuin monesta kulmasta, että tässä on näitä sääntelyn vapauttamisvaiheita, valtioiden ja markkinoiden tasapainoja ja niin edelleen. Mä ajattelin käydä vähän, täällä ei varmaan ole paljon rahoitusmarkkinoita asiat. Ei ole. Ootema, joo, hyvä. Mä vähän käydän läpi, että miksi pankkeja ylipäätään säädetään, mikä se juttu on, mistä se on syntynyt, miksi on mennyt pieleen, miksi nyt yritetään tehdä semmoinen läpimurto, joka sitten ainakin vähäksi aikaa kestää. Lähdetään tästä liikkeelle. Ensinnäkin tämä koko kriisi, jota me nyt eletään, joka on siis pahin sitten 30-luvun. Olisi ehkä jopa ollut pahempi, eli keskuspankit olisi toiminut. 30-luvullahan kävi niin, että kun suuri lama käynnistyi, niin pankit kaatuivat toistensa päälle, niin kuin tuossa mantamyrskyssä, joka johtui siitä, että niitä on ollut likviditeetti. Vaikka pankilla olisi ollut kuinka paljon omia varoja ja kiinteitä pääomaa, niin kun tallentajat epäilivät, että kunnossa näihin rahansa poistui talletuspakko ja sitten kaatui toisiaan. Ja silloin ei annettu pankille likviditeettiä, oli konkurssi. Toinen oli myöskin se, että rahapolitiikka vietiin kirjailla, kun katsottiin, että se on oikein, että kun on hoidettu pelto, hoidettavasti jotain vaikeuksia. Mutta nyt se, mikä on se suuri ero, mikä on ollut, on se, että tällä kertaa on keskuspankin toiminen niin, että on tullut likviditeettiä tämän kriisin ajan kaikille. Ja ajaneet voimakkaasti korkoja alas. Mutta se, että miksi tähän nyt kuitenkin sitten jouduttiin, niin se on oikeastaan kolme perussyytä, mutta perusongelma oli se, että vallitsi niin suuri luottamus markkinoille, että markkinat säätelee itsensä, että tämmöinen kriisi oikeastaan on mahdollinen. Ja tämä kolme esimerkkiä, mitä ajateltiin, että tämä itsesäätely toimii. Ensimmäinen oli se, että USA luotiin markkinoissa asuntoluottoja arvopaperista. Se tarkoitti sitä, että myyntimies myi lainoja asiakkailleen, vei sitten ne lainat talletuspankkiin, sai sieltä bonuksen. Pankki niputti, ei enää pitänytkään niitä siellä, ei ollut mitään asiakkaan ne pankin suhdet jäljellä, vaan niputti ne pakettiin, myi ne sijoitustuotteita investointipankkiin eteenpäin. Investointipankki sen jälkeen luottoluottojen kanssa pilkkoin erilaisiin tuotteisiin erilaisilla malleilla, jossa ajatellaan, että tämä osa on riskitön ja sitten viimeisessä osassa on korkea riski. Näin tämä, niin kuin, tämä yhteys sen asiakkaan elämän ja sen viimeisen tuotteen takia murtuu. Niitä lopputuotteita sitten myytiin pitkin maailmaa. Ja muiden muassa eurooppalaiset osti paljon tämmöisiä tuotteita, kun siellä oli sinne 3 luottoluokitus, että tämä on niin turvallista.
epäilyksiä oli, että ei tämä voi loputtomasti kestää, että ei sitä riskejä voi niin kuin hävittää, mä en, mutta se ei. Sitä oikein uskottu. Toinen asia oli sitten se, että pankeillahan riskienhallinta kehitettiin oikein niin kuin tieteeksi. Että erittäin vaativia ja monimutkaisia riskienhallintamalleja luotiin. Ja pankkien omia malleja pidettiin ihan alansa ehdottomana huippuna. Ja sitten niihin luotettiin jopa niin, että kansainvälisessä vakavaraisuusvaatimuksessa paljon rakennettiin yksin niin varaa, niiden varaa. Kolmas oli sitten, katsottiin, että aina, että yleensä kuitenkin nämä pankkien omistajat katsoivat, ettei tehdä ihan hömmöyksiä. Ja että velkoja, jotka antaa siis pankille luottoja, niin talletuksesta ne valvoivat, ettei toimi, että pankit ei toimi huonosti. Mutta olette niillä kannustaneet siihen, mutta tämäkin petti. Että oikeastaan nämä kaikki kolme palaa kaatui. Ja tätä kehitystä ei kyetty ennakoimaan paitsi yksi henkilö tai pari. Oli 2005 Jackson Holeissa, jossa Raghu Rajan, joka nimi Intiamankin pääjohtaja, Chicagon taloustieteen professori, esitti sellaisen arvion, että ei sitä voi toimia, kun bonus maksetaan aina silloin, kun laina tehdään. Ja intressi antaa mahdollisimman suuria lainoja. Ja kun se siirretään eteenpäin näissä paketeissa, niin sitä ei sidotakaan silloin sitä bonusta siihen, että maksaa se asiakas sen lainan, vai siihen, että sille myönnetään se. Se johtaa niin ylisuureen antolainokseen. Toinen kysymys oli se, että miten se, kyllähän likviditeettiä on nyt paljon tässä tilanteessa pankkien välillä, mutta jos joku pankki kaatuu, olisiko sellainen riski, että se likviditeetti yhtäkkiä häviäisi, kukaan ei luota kehenkään, niin tilanne pysähtyy. Kolmasen arvio oli se, että nämä riskienhallintajärjestelmät, ne hienot mallit lähtee siitä, että se riski voi aina siirtää eteenpäin ja niin kuin ajoittaa. Voiko se mahdollisesti, että ei koskaan osu kehenkään? Vastaus oli ei näin kaikki kolmeen kysymykseen. Ja hänen klassinen luonteensa oli paikalla kuultu 2005, se on kuin tämän kriisin kirjoitus siis etukäteen. Ja tämmöisiä oli, mutta ne oli 2005, tämä oli jo monta vuotta elänyt tämä tilanne. Mutta nyt me tiedetään siis kokemuksen kautta, että tämä petti tämä järjestelmä ja käydään vähän tätä lävintä koko kokonaisuutta, että miten pankkien rooli on kehittynyt, mitkä on ne sääntelyn ratkaisut, joilla on pankkien säännöllä. Miten finanssikriisiä edes vapautumisesta, joka kanssa on puhuttu. Ja sitten säädöyritykset, mitä nyt ollaan tekeillä. Katsotaan vähän, miten se pankki toimii. Niin pankin tasehan on tämmöinen. Tallettajat laittaa sinne rahaa, joka on lyhyttä. Monilla teilläkin on siellä kaikki, nostettaisiin joka päivä. Arvat laittaa määräisiä talletuksia. Mutta sen sijaan te haluatte lainan 15 vuodeksi. Ja pankin ongelma tietysti on se, että tallettajien pitää voida nostaa se laina hänen talletuksen milloin tahansa ja ne luottaa siihen. Mutta jos käy niin, että syntyy epäilys, että se pankki tuot, että se on tuossa luottotappioita, että se pääomateet kataa ja tallettajat hermostuu ja ne lähtee nostamaan talletuksia jotain. Ja tänä päivänä se on vielä suurempi riski sen takia, että kun on internetpankit ja muut, se käy nopeasti. London Rock oli tästä esimerkiksi 2007, siellä oli valtavat jono tullut tuolla, niin viimeinen modern bank run, jossa tallettaja asettui pankin ulkopuolelle. Televisio kuvasi sitä real time. Serveri kaatui niin, että internetpaketti ei saanut kukaan mitään. Ja se on avoin kriisi. Ja tuolla Portos silloin Ecofinissa, englannin kollega kysyi, että miten tietysti tehtiin maanantaina tämmöisessä tilanteessa. En tiedä, mutta ennustan, että maanantaina hallitus ilmoittaa takaisin kaikki tallennukset. Muuten kukaan ei luota mihinkään. Ja siihen sitten meni, että valtio joutui ottaa sen vastuun. No se ratkaisu, jolla tämmöinen yleensä vältetään, on se, että siellä on semmoinen talletussuoja, että siellä on tietty oma vastuurensa. Kukaan sitä omasta haluaa vastuuta. Mutta se, että millä tämä yritetään niinku hoitaa tämä asia, on se, että olemassa talletussuoja. Ja tämmöistä talletuspaikalla sun, ja tällä hetkellä Suomessakin on talletus- ja EU-maissa taattu 100 000 saakka. Ja se on normaali kansalaisille aika jo huomattava suhde, jotka on pannut kahteen pankkiin, jos on vähän yli. Ja tämä lainsäädäntö on taattu sille. Ja se toimii edelleenkin. Se saattaa olla vapaaehtoinen niissä pankkien perustelma, mutta usein oletetaan, että valtio takaisin. Valtio ei kestä sellaista tilannetta, jolloin tämmöinen implisiittinen tai suora valtiotaku on siellä taustalla. Näin tämä tilanne, niin kuin luvattu, että Northern Rock on yleensä aika rauhallinen, mutta sitten kriisin laukesikin semmoisessa tilanteessa, että useat pankithan ne haluaa laajentaa toimintaansa yli sen, mitä talletuksia antaa periksi.
ja ne hankkii silloin rahaa markkinoilta. Ne myy joukkovelkakirjalainoja asiakkaille. Tai sitten ne lainaa toisille vakuutta vastaan. Tai miten vaan, mutta näin täällä tulee tämmöistä lyhytaikaista rahoitusta tänne saamisen puolelle. Ja tämä oli tilanne muiden muassa Lehman Brothersin yhteydessä, että niillä oli paljon muita pankeita lyhyttä rahoitusta vakuuksia vastaan. Sitten kun ne epäili, että pankki ei ole kunnossa, niin yhtenä päivänä ne laitonteet sanoivat, että me valitaankin enemmän vakuuksia, mitä teillä on. Me luotetaan näin. Tehtiin heuka näitä aliarvostus, joka johti siihen, että tämä rahoitus kuitenkin. Tämä Lehman Brothersin syöksy lähti liikkeelle siitä, että tuli tänne tukkurahoittajien pako. Mutta kun sitten tämmöinen pako syntyy, niin tietysti suuri ongelma on markkinoilla se, ja ihmisten pitäisi se, että päättyykö tämä mihinkään. Ja valtiot joutuu sitten usein sellaiseen tilanteeseen, että ne pahimmillaan joutuu takamaan näitä pankkien toimia. Ja näille pankeille, suurille pankeille annettiin valtiotakuu joillekin. Sitten jouduttiin pankkia pääomittamaan, niin tuo pääomaosuus oli suurempi. Ja tällä tiellä me edelleen ollaan. Siis perusydin on siis se, että pankkia pitää sen takia säännellä, että se suojaa tallettaja, ettei tule sitä pakotilannetta, kaikissa lanteissa voidaan luottaa siihen. Ja että tämä sääntely on tämän pankkijärjestelmän kestävän toiminnan perusehto. Ongelma tässä sillä ajatuksella, että pankilla on tämmöinen turvaverkko, että miten päästään kaatumaan, on sitten se, että se vääristää pankkien varainhankintaa. Jos nämä luotonantajat on varmoja siitä, että ei ne kuitenkaan päästä näitä konkursseja, ne antaa semmoiselle pankeille vähän halvemman luottoa, kun se on turvallista. Siellä, missä on riski, vaaditaan korkeaa korkoa. Ja näin tämä suurimmat pankit sai niin parempia luottoluotuksia, mitä olisi ansainnut, koska takana oli se luottamus. Et lopulta valtio kuitenkin se pelastaa. Too big to fail. Valtion pelastus, luottamus ja valtion turvaan oli niin suuri. Ja se olisi mielenkiintoista, että suuret pankit eivät sen takia saaneet halvaa rahaa, että oli suuria, vaan sen takia, että kun oli suuri, olikin, että valtio päästä niitä nurin ja kaikissa tapauksissa veronmaksajat takaa nämä pankit. Jos katsotaan, miten nuo pankkitoiminta on kehittynyt tuossa vuosien mittaan, niin tässä on mielenkiintoinen kuva siitä, että alussa 1800-luvulla pankkeilta vaadittiin erittäin suuret omat pahat. Että tälle, että voi luottaa, niin sillä tiedolla on valtavat omat pääomat. Mutta sitten, kun keskuspankit tuli toimia, niin keskuspankit sitten saattoi sanoa niin, että jos teillä vakuuksia riittää ja tulee tämmöinen hätätilanne, niin me voidaan antaa luottoa vakuuksia vastaan. Ja se johti jo siihen, että pankit piti yhä pienempiä pääomia. Ja toinen suuri läpimurto, joka tehtiin suuren laman aikana, oli se, että luotiin taloussuojajärjestelmä Federal Deposit Insurance Corporation, joka takasi sen, että tiettyyn summaan saakka tallettajat voi olla turvassa. Ja se johti semmoiseen tilanteeseen, jossa pankkien pääomat pieneni suhteessa niiden taseeseen. Kun sitten talletus ja velkarahoitus on halpaa, silloin kun varsinkin siis luotetaan, että pankki pelastetaan, ja riski on se, että pankilla on kannustettu lisätä riskiottoa. Pääomaa vastaan otetaan enemmän ja enemmän riskejä. Kilpailu kovenee, niin voitotulohorisontti koko ajan niin kuin lyhenee. Halutaan ottaa suurempia ja suurempia riskejä. Usein havaittiin myöskin se, että bonusjärjestelmät kannustaa tähän edelleen. Varsinkin täällä kaupankäyntipuolella. Ennen finanssikriisiä tämä riskiotto näkyy pankkien arvopaperikaupan kasvuna ja sijoituksena juuri monimutkaisiin tuotteisiin. Ja paradoksi on sitten se, että kun turvaverkkoja tarvitaan markkinoiden vakauttamiseen, mutta pankit saattaa käyttää sitä hyväksi niin, että ne velkaantuu vaarallisesti ja että turvaverkon suojassa lisää rajusti riskinottoa. Ja tässä on se noidanpihä, joka meillä on ollut tässä päällä. Jos lähdetään vaikka tuosta ylhäältä, että jos on sellainen pelko, että suuret pankit vajautuu kriisiin, viekö talouden syvään, lamaan tai taantumaan, käsitys valtio pelastamaan, niin tämä odotus turvaverkosta
vaikuttaa paradoksaalisesti niin, että pankit ottaa yhä enemmän riskiä ja käy yhä vähemmän pääomaa käyttää tähän. Ja sitten kun sitten liian suuresta riskitoista syntyy kriisi, kun kupla puhkeaa, ja taas valtio pelastetaan, niin tämä kierre niin kuin jatkuu koko ajan. Tämä turvaverkku kannustaa liiallisia riskiottoja ja liiallinen riskikautta vie kriisiin. Ja tämä niin kuin noidaan kehän katkaiseminen. Eli miten katkaistaan tämä kehä pankkien liiallisen riskioton velkaisuuden suhteen, pankkikriisin todennäköisen suhteen, niin siihen nyt tarvitaan sitten näitä säätelykeinoja. Ja tässä on sitten pitkä tarina säätelystä. Pankkitoimintahan oli huomattava säännöltä valtuun jälkeen. Jos luette, täällä on varmaan monet sosiologia tai yhteiskuntatieteilijät, jotka ovat lukeneet New Dealia eri puolilta, niin sieltähän tämä kaikki alkoi. Siellä luotiin pankkisääntelyn puitteet. Useissa maissa otettiin käyttöön talletus- ja korkojen hallinnollisia rajoituksia, luottokiintiöitä. Ehkä suurin päätös oli kuitenkin Glass-Steagall-lainsäädäntö, joka erotti talletuspankkitoiminnan ja investointipankkitoiminnan. Eli talletuksia voitiin käydä normaaliin yritysten ja kotitalouksien luotantoon, mutta jos tämä pankki halusi ottaa tehdä kaupankäyntiä markkinoilla oman lukuun tai muuten sijoittaa eksoottisiin tuotteisiin, niin siihen piti olla eri pääomat ja rahat piti kerätä markkinoilla. Talletusten ja luottokorkojen sääntelyyn vaikuttaa sellainen ajattelu silloin, jossa teoreettinen ajattelu, että oletettiin, että tämmöinen vapaaehtoinen markkina tapahtuva hinnanmuodostus on ongelmallinen. Ja uskottiin, että kun tämä hallinnoidaan tämä pankki tarkkaan, niin kaikki toimii paremmin. Se johti sitten aikamoiseen kartelleen pankkitoiminnassa. Pankkiville kilpailu vähäistä. Menkää mihin tahansa suomalaiseen kaupunkiin, torin ympärillä on neljän pankin suuret konttorit. Tällaista maksettiin 4% lainasta 8%, ihmeteltiin, kun tämä on niin hyvin kannattavaa, tämä toimii. Se johti tietysti niin kuin valtavaa tehottomuuteen. Mutta sitten sekunnista lähtien kuitenkin alkoi vahvistua. Tätä aikaa muuten kutsuttiin kahviturahan ajaksi, tuo ihan tarkan keksimään määrin, joka on aika hyvä. Pankki teki kaikenlaista muutakin toimintaa, silloin hän omisti yrityksiä ja johti Suomea. Vähitellen kuitenkin niin kuin markkina-ajattelu vahvistui. Ja se alkoi korostua myöskin rahoitustoiminnassa. Sitten luvulla havaittiin, että korkosäännöstelyn suuri inflaatio-olosuhteessa johti valtaviin vääristymiin. 70-luvun suuri korkosäännöstelyhän merkitsi sitä, että tallottajat menettivät siis valtavia summia. 40-luvulla olisi onnistuneet saamaan lainan lisätet varallisuutta. Näin täällä sellaisia monia paikalla, että tietysti ensimmäisen asuntolainan silloin ne selvisi. Ja sen takia tästä korkosäännöstä alettiin luopua. Meillä oli muuten myös oikeudenkäyntiä siitä, että joku oli saanut markkinakoron jo tuomittiin vankilaan siitä. Tähän presidentti Koivista puuttui 20-luvun enemmistä mitään jälkeen. Mutta tämä kaikki oli niin epärationaalista, kun nähtiin se, mihin kartellit johtaa. Mutta sitten myöskin markkinoilla tapahtui kehitystä. Teknologiat helpottu, IT-järjestelmät ja syntyi myöskin suuriin kaupunkisuuksiin markkinoita, joita ei enää voitu säännellä, kuten Lontooseen. Ja kun pankkitoiminta 20-luvulla sitten kansainvälistyi, alkoi kansainvälistyä, niin samaan aikaan sitten pääomaliikkeitä vapautettiin ja Suomen Pankin historia käytämään kokonaisuuden läpi. Sitten vasta oikeastaan kahdessa vaiheessa ensin vapautettiin terminimarkkina, millä pankit saattoi suojata valuuttatulojaan tai valuuttamenojaan, ja sitten 20-luvulla vapauttiin pääomatuotin kokonaan 20-luvulla. Jos katsotaan tätä finanssikriisin kehityskulkua, joka lohti 2007 alkaneeseen kriisiin, niin kilpailumarkkinoilla kehittyi voimakkaasti 80-luvulla. Valtiot kilpaili keskenään, mutta myös muita rahoituspalveluyritysten kanssa sekä kotimaassa että kansainvälisesti. Tällähän muuten suomalaiset pankit myöskin lähti maailmalle 80-luvulla. Meillä oli monia pankkeja, jotka sanoivat, että on 24 tuntia auki kaikki. Joku pankki koko ajan jossain maailman kolkassa. Ja sen keskeiset voimatekijät oli nimenomaan tekninen kehitys ja myöskin se, että IT ja säännöstelyn keveneminen. Ja sitten ryhdyttiin kilpailla myöskin talletusten kanssa, haluttiin kehittää uusia sijoitustuotteita sijoittajille, jotka ei tyytynyt talletuskorkoihin, tehtiin rahamarkkinarahastoja. Myöskin lainatuotteet kehittyivät pankkilainien ulkopuolelle. USA:ssa syntyi vielä kokonainen varjopankkisektori, joka oli kokonaan sääntelyn ulkopuolella. Se, niin kuin
erilaisista pankkityyppisistä laitoksista muodostui, jotka lähdössä kuitenkin samanlaista rahoitustoimintaa yrityksille kuin muualla. Ehkä se suurin muutos oli 90-luvulla sitten se, että tämä liikepankin tai talletuspankin ja investointipankin ero raja murrettiin. Glass-Steagall purettiin 69-luvun lopussa, mutta Clinton oli silloin presidenttiä. Käsitti eri syitä. Yksi oli se, että kuulemma Euroopassa suuret pankit saavat harrastaa molempia toimintia, ne voittaa kilpailussa Amerikkaan sen takia, mutta monia muitakin oli, mutta se oli se suuri läpimurto. Ja tämän murron jälkeen, kun ne pankit saivat harrastaa kaikkia toimintia, joka tarkoittaa, että oli paljon talletuksia siellä, annettiin luottoja kansalaisille, kotitalouksille, joka periaatteessa valtio pitää tärkeänä turvaa. Kun saman pankin sisällä oli kuitenkin investointipankkitoimintaa, missä oli suuret riski, niin ajateltiin, että kyllä se valtio turvaa sen koko pankin. Joka tapauksessa ei päästä sitä nurin, jolloin tämä liian suuri kaantuma johti tilanteeseen, että mitä suurempi pankki, sitä halvempi oli niiden rahoituskehitys. Ja Euroopassa tämä johti tämän tyyppiseen kehitykseen 90-luvun lopulla. Tuossa näkyy semmoista työryhmän raportista, jota olin vetämässä. Jos katsotaan vaikka oikealla, niin nähdään tuolla ruskealla, mikä keltainen siellä, joo, keltaisella värillä näkyy se, että miten lainat kehittyy pankeiksi. Ne kehittyy suurin piirtein niin kuin PKT:n kasvun mukaisesti. Vasemmalla näkyy saman kävi talletuksen liikkeelle. Mutta nämä muu sijoitustoiminta, investointipankkitoiminta, se räjähti käsiin. Ja se oli taas sitten riippuvaista markkinarahoituksesta, joka on lyhyttä ja hermostunut. Ja näin nämä muutokset johti sellaiseen kehitykseen, jossa pankit kasvoi suuremmiksi ja tuli yhä riski alttiimmiksi. Ja tämän lisäksi näillä pankkeilla oli usein kytyksiä varjopankkisektoriin, kun ne saatu siirtää tiettyjä toimintia säännöllipankin ulkopuolelle. Jos me katsotaan sitten, että mitä ongelmia tämä kriisi sitten paljasti, se paljasti sen, että tämä meidän säätelykehikko oli ollut liian heikko. Siinä on kaksikin vaihetta, Basel 1 tuli ensin, sitten Basel 2, joka luotti aika paljon pankkien omiin malleihin. Ajateltiin, että kun markkinoita vapautetaan, tarvitaan hyvä pankkisääntely, mutta tämä Basel 2 sääntely ei osoittautunut, että se ei ole riittävää, koska se ydinpääoma, mitä vaatii tappioita vastaan, ei ollut sellaista, joka aidosti katsoi tappioita. Ja todellinen pankkien vakavaraisuus oli todellakin heikkoa. Se, että finanssikriisi levisi sitten Yhdysvaltain ulkopuolelle, niin johtui paljon siitä, että eurooppalaiset pankit halusi myöskin tehdä bisnestä tällä amerikkalaisella monimutkaisella luottotuotteella ja osti niitä taseisiinsa. Ja osittain se johtui siitä, että Euroopan säätelyvaatimukset oli tuossa tilanteessa helpottu. Niin kuin alussa sanoin, niin taustalla alun pitäen oli se ajatus, että pankkiomistajat ja velkojat reagoivat, jos pankin riskituotot olivat sopivassa suhteessa, ja nämä pankin johdolla on kannustimet toimia oikein. Ja tämä Basel 2-reformi, joka toinen oli tämmöinen markkinaehtoinen, joka vaati muiden muassa sitä, että asetietoja julkistetaan, mutta kuitenkin niiden pankkien ihan monimutkaisemmat rakenteet ja tuotteet ja niiden keskenäiset kytykset johti siihen, että kukaan ei oikein tiennyt, mitä todellisuudessa tapahtuu. Olisi kuvitellut niin, että jos sijoittaja ei tiedä, missä kunnossa pankki on, eikä saa sitä selvää, niin vaatii korkeampaa hintaa rahoituksesta. Mutta näin ei tapahtunut, koska olettiin, että valtio pelastaa näin suuret pankin tiukan tilanteen tullessa tiukaksi. Ja tässä on niin kuin se pitkä tarina sinänsä. Mä markkinakuri ei toiminut, se ei riittänyt. Nyt on tultiin uuteen vaiheeseen, jossa haetaan niin kuin uutta tasapainoa markkinoiden ja säätelyn välillä. Makrovakaus on siinä yksi avainkäsite. Aikaisemmin ajateltiin, että kun katsotaan jokaista pankkia erikseen, katsotaan, että niillä riittävät pääomat mahdollisesti tappioita vastaan, niin se riittää. Mutta tämä kriisi osoitti sen, että jos ne kaikki on altistunut samoille riskeille ja tuuli tulee väärästä suunnasta, se kaantuu koko järjestelmä. Ja tällä hetkellä suurin painomme on ollut makrokausvälineissä, joita yritetään suunnata sellaisiin toimenpiteisiin, eli sellaisia toimenpiteitä, jotka tämmöisten kaikkia pankkia koskevia riskejä hallitsisi. Ja esimerkiksi tämmöisiä toimenpiteitä on se, että vaaditaan ylimääräisiä puskureita pankille, jotka on erityisen suuria.
antolainasta pyritään rajoittamaan niin, että voitaisiin asettaa lainakatto silloin, että antolainas kasvaa liian voimakkaasti. Ne koskisi niin koko sektoria yksittäisiä pankkeja. Aikaisemmin ajattelin, että kun riittää, kun valvot yhtä pankkia, se ei riitä, vaan pitää vain valvoa koko järjestelmää. Tällä puolella me on mentänyt sitten tällä hetkellä eteenpäin makrovakauspuolella. Se on Suomessa hallituksen ehdotusten pitäisi tulla lähiaikoina. No mitä tämä kokonaisuus sitten itse pankkisäätelyssä toimii tästä eteenpäin? Se, mitä pääomia pankkeilta vaaditaan, että vaaditaan enemmän, parempaa pääomaa. Kun ennen oli 2% pääomia taseen loppusummasta, nyt vaaditaan 7, se on paljon enemmän. Suurimmilta vaaditaan 8. Sitten vaaditaan vielä likviditeettiä, että jos tallijat haluaa rahaa, niin täällä likviditeettiä, joka voidaan antaa. Tuo vasen yläkulma, se on niin kuin nyt ratkaistu. Se alkaa olla kunnossa. Oikea yläkulma, kriisiratkaisu on nyt päällä. Ja siinä on se ajatus, että jos pankki joutuu uhka-ajautua konkurssiin, täytyy pelastaa, tai se ajautuu konkurssiin eikä voida pelastaa, niin on selvä järjestys siinä, miten sijoittajat vastaa siitä. Että ensimmäinen osakkeenomistajan rahat, sitten velkojilta tietyssä järjestyksessä osa velasta voidaan muuttaa pääomaksi. Jos nekään rahat ei riitä, niin sen jälkeen voidaan sitten periä pankkien itse rahoittamasta rahastosta korvauksia. Ja tämä, miten sijoittajan vastuu toteutetaan, se on nyt jo ratkaistu. Nyt keskustellaan EU-tasolla siitä, että millä tavoin tämä kriisinhallintamenetelmä itse toimii. Ja ongelma on lähinnä siitä, että mikä on hallitusten välistä, mikä menee yhteisön rakenteeseen. Ja siitä tällä hetkellä väännetään kättä. Kolmas asia sitten se kokonaisuudessaan. Pankkien rakenteiden uudistaminen, joka liittyy siihen, että täytyisikö me kuitenkin erottaa tämä tallispankkitoiminta korkeariksistä kaupankäyntitoiminnasta. Ja USA:ssa osittain siihen palataan. Englannissa on tämmöinen asia ollut, sillä siinä mennään myös siihen suuntaan. Myös Euroopassa on tehty nyt ehdotus, joka osin perustuu sellaisen työryhmään, jota olen vetänyt, jossa mentäisi tähän rajoittamiseen suuntaan. Ja tämä komission ehdotus lähti siitä, että jos pankilla on suojattuja talletuksia, niin silloin se voi periaatteessa voi harjoittaa niin kuin vain sellaista toimintaa, jossa annetaan luottoja kuluttajille ja asiakkaille. Heidän ehdotuksen mukaan oman käynnin lukuun tapahtuva kaupankäynti, joka kertoo, että pankki markkinoilla ja pörssissä pyrkii tekemään suoraan voittoja omilla pääomilla ja tallettajan rahoilla, se kielletään kokonaan. Jos sitten pankilla on suurta kaupankäyntitoimintaa, muuta esimerkiksi niin kuin käypäkäytötoimintaa, investointipankkitoimintaa, niin jos sen osuus tulee liian suureksi pankin taseeseen nähden tai sitä pidetään liian riskipistoitena, niin valvoja voi päättää, että se pitää erottaa tästä kokonaisuudesta kokonaan. Tämä asia on nyt kesken ja se on niin kuin varsin kiistalainen monissa eurooppalaisissa maissa, mutta sanotaan, että se ehdotus, mikä on pöydällä, niin siinä on paljon sellaisia elementtejä, jotka on kansallisessa keskustelussa myöskin tuttuja. Eli missä me ollaan tässä uudessa tasapainossa, pääoman maksuvalmiusvaatimukset on ratkaistu. Kriisin ratkaisussa sijoittajan vastuu periaatteessa sovittu. Se mekanismi, miten käytännössä toimitaan, siitä vielä kiistellään. Mutta mä uskon, että ratkaisu tulee ne parlamentin vaalia. Ja rakenteelliset rajoitukset on avoin, mutta komission ehdotus on tästä kaikesta laitettu. Eli summa summarum. Tämä mun koko esitys, kun laitan verkkoon, että jotenkin kiinnostaa, niin saa sen jälkikäteen. Niin, että on haettu niin uutta tasapainoa markkinoiden ja valtion välillä. Erityisesti on pyritty turvaamaan se, että voitot on yksityisiä, tappiot on myöskin yksityisiä. Että se järjestelmä, joka meillä on ollut, että voitot on yksityisiä, mutta tappiot on mennyt veronmaksajille, niin siitä päästään irti. Ja se turvataan silleen, että omistajien pitää panna enemmän rahaa pankkiin pääomina. Että sijoittajat on vastuussa tietysti järjestelmässä, jos kriisiä tulee. Ja sen lisäksi nyt pohditaan sitä, että pitäisikö sitten kuitenkin nämä suurimmat pankit, niin niiden kannalta erottaa tämä talletuspankkitoiminta, investointipankkitoiminta. Ja mä uskon, että siihenkin joudutaan menemään. Itse pankkiunioni, joka on se ehkä integraation suurin askel sitten Maastrichtin, melkein toinen päivä tänään nimittäin, että
lauantaina tulee 20-vuotiaista, kun Suomen jäsenyysneuvottelut päättyy. Tulee paljon muistotilaisuuksia, olin se mukana tietysti aika paljon silloin aikanaan. Niin tämä pankkiunioni on suurin muutos integraatio sen jälkeen. Siihen ydinä on se, että pankkivalvonta siirtyy eurooppalaiselle tasolle yhdessä kansallisen valvojien kanssa. Tämä kriisin ratkaisujärjestelmä luodaan ja talouden järjestelmä harmonisoidaan. Pyysit puoli tuntia, tämä on nyt puoli tuntia. Näitä on pitempiäkin versioita on olemassa. Kiitos. Kiitos paljon. Tämä oli just mainion mittainen. Nyt meillä ei aika vähän niin kuin kysymyksiä, jos haluatte. No kyllä mulle sopii kaikkia, ellei Pekka halua. Tämä oli myöskin, että sulle hyvä ajoitus. Mutta tosiaan laitan tämän kokonaisuuden verkkoon, tämä kiinnostaa. Joo. Mä voisin jakaa muutaman puheenvuoron kysymyksen tai kommentin. No mä kysyisin ihan tyhmän kysymyksen, yksinkertaisen maailman kysymyksen, että mikä oli tämän 90-luvun Suomen pankkikriisi? Niitähän sattui sitten siinä kanssa muuallakin, niiden suhde tähän suureen lamaan tai suureen yläkkään, mikä kävi 2007. Ei, ensimmäinen kommentti on se, että finanssikriisikirjallisuudessa Suomi on suurin vain yhdessä asiassa, ja se on se, että meillä on ollut suuri pankkikriisi. Että meidän kriisi on suuri siinä mielessä, että sen vaikutukset BKT ja se BKT:n romahdus on poikkeuksellisen suuri, 13% muutaman vuoden aikana. Minä asun te hinnat putos 50%. Se on niin kuin suuri kansainvälisesti. Ja että kyllä siinä on niin kuin monet tämmöisen klassisen kriisin ainekset. Mutta siellä ei välitä yhteyttä tähän suureen kriisiin muuta kuin siinä, että niistä virheistä me opittiin ja muistettiin, jotka ei ollut kokenut sitä, ei ollut varovaisia. Toinen asia on, ja tämä liittyy oikeastaan meidän nykyiseen kriisiin sikäli, että tämä on oikeastaan ekonomistia voi vähän syyttää, että meillä analysoitiin tämä kriisi vähän huonosti, että meillähän ei ollut finanssikriisiä Suomessa. Puhuttiin voi eurooppalaisesta finanssikriisistä ja Kreikan luotoista ja Portugalista. Vaan meillä tämän kriisin aikaa samaan aikaan iski syvä teollisuuden rakennekriisi. Et kun tämä Lehman Brothers meni konkurssiin syyskuussa 2008, maailman kauppa pysähtyi marraskuussa 2008, koko maailma ajautui syvään taantumaan, joka alkoi sitä alettiin elpyä 2009 syksyllä, niin meillä samaan aikaan marraskuussa Nokian kännyköiden kauppa pysähtyi. Monet ajattelivat, että kun se elpyy tämä tilanne, niin kaikki niitä ostetaan samalla tavalla, mutta sitten ihmiset osti iPhone. Ja tämän ongelman niin kun ero on se, että nämä katsovat eri tarinoita. Meillä ei varsinaisesti tämä finanssikriisi ole se meidän tarina. Totta kai se vaikutti siinä suhdannen mielessä, että meidän niin kun muutkin vietaan tietyt vaikeuksia, koska meidän investointitavarat ja investoinnit pysähtyy. Tämä meidän teollisen rakennekriisin ongelma on rinnakkainen samanaikainen erillinen. Mutta ehkä se ajoitus laukasi tämän. Mutta tämä tunnetaan hyvin. Suomen kriisi on hyvin opiskeltu ja se on kirjallisuudessa erittäin tunnettu. Meillä oli Pohjoismaissa kaksi muutakin, oli Ruotsi, Norja ja Suomi. Ja Suomen kriisin niin kuin piirteet säästöpankkisektorissa, kun on isänä tämä normaali. Se on nyt normaali tapaus, mutta monissa maissa, niin kuin Espanjassa. Liika riippuvainen markkinaosuus, markkinarahasta ja sijoitustoimintaa keskittyy. Niin klassinen esimerkki. Monta liian pienet pääomat, sama on ollut monessa muussa tapauksessa. Kyllä nämä, niin kuin, nämä on tuttuja asioita, jotka muille on tullut sitten tässä yhteydessä. Jos Suomessa kerran nyt ei ole ollut finanssikriisi tämä viimeisin talouskriisi, vaan se johtuu rakenne muutoksesta ja siitä, että suomalainen teollisuus ei ole pystynyt uudistumaan, niin miksi Suomi lähtee tämmöiseen pankkiunioniin mukaan, että onko se Suomelle välttämätöntä? Tämä on ihan hyvä kysymys. Kyllä se on ihan välttämätöntä sen takia, että pankkiunionissa on, meillä on Euroopan rahoitusmarkkinoilla yksi rakenneongelma. Se on se, että rahoitusmarkkinat on vapaat. Eli EU-alueella. Eli jos pankki saa toimiluvan Suomeen, niin saa perustaa sillä toimiluvalla sivukonttori minne tahansa. Voi toimia koko EU-alueella, mutta palvoja on vain Suomessa. Ja tämä johtaa sellaisen tilanteeseen, että pankille ikään kuin
pankkien valvontaa ei systemaattisesti voida järjestää. Toinen asia on sitten se, että kun pankkien kytkevät toisissaan kuitenkin suuri, pankilla on paljon kanssakäymistä keskenään yli rajojen, niin jos jossakin niin kun tulee ongelmia, niin kyllä se välittyy muihin. Mä en sano, että meidän pankit on selvä niin vahingottumattomat. Haluaisin vähän liioitella, että asia on selvä, että meillä on tämä erillinen kriisi, niin on parempi, että kaikkia pankkia ei ainoastaan säädellä samoilla lailla, samoilla pääomavaatimuksella, vaan ne valvontakäytännöt on samat. Ja me tiedetään, että kaikki pankit on samassa, samalla tavalla valvottuja, että niiden keskinäinen toiminta voi pyöriä. Pankkien välinen rahamarkkinan toiminta on ihan avainasemassa tässä kaikessa. Ja kolmas on sitten se, että kyllä se jossakin niin tämmöisessä rahoitusmarkkinassa, missä sijoittajan vastuussa on erittäin tärkeää, että säännöt on kaikkialla sama. Että jos joku haluaa kansallinen sijoittaja sijoittaa pankkeihin, antaa niille lainaa, niin se on tärkeää tietää, että kaikissa maissa säännöt on samat ja menetellään yhtä lailla. Kyllä tuo meille paljon turvallisuutta. Mä en halua sanoa sitä, etteikö tämä finanssikriisi ole vaikutusta meidän maailman talouden kautta, mutta meidän pankkijärjestelmä meni tämän läpi sellaisena. Joo, kiitos hyvästä esityksestä ja selvästä puheenvuorosta. Sääntelyhän, rahoitusmarkkinoiden sääntely on hyvin monimuotoista ja aika monimutkaista. Ja minua oikeastaan kiinnostaisi nyt tässä kuulla vähän tarkempi mielipide siitä, että kun 80-luvun, 90-luvun ja tätä nykyistä sääntelyä ja sen niin kuin muodostumiseen liittyvää päätöksentekoa vertailee. Niin, onko siinä eroja, yhtäläisyyksiä, minkälaisia? Ja sitten niin lisäksi, että allekirjoitettu väitteen, että sääntely syntyy ainoastaan kriisin jälkeen, eli niin kuin mikä uutta sääntelyä ei nyt tällaisessa suvantovaiheessa tule, vaan sitten välttämättä aina kriisin jälkeen. No kyllä tietysti totta on, että tämä on liian suuri kriisi hukattavaksi, mutta että kyllä tämä sukupolvi, joka nyt tässä vastuussa, niin kyllähän niiden tehtävä on pitää paljon siitä, että tämmöistä tälliä ei tule. Siis tämä suuri globaali taantuma laukesi finanssimarkkinoiden kaikkien sofistikoituimmassa ytimessä, joka uskottiin voivan säätellä itseään. Tuli valtavia tappioita, yhteiskuntien verotulot romahti, menettiin valtavasti työpaikkoja, pankit jouduttiin pelastamaan veronmaksajien varoja, niin onhan se oli valtava kustannus. Niin oli selvää se, että niin kauan kuin tämä on muistissa, niin pitää nämä korjaukset tehdä. Ja mä en sano, että ei ikinä tapahdu enää mitään, mutta että jos nämä palaset, mitä tässä nyt on koossa. Basel 3, jos siis vaaditaan aitoa pääomaa enemmän, vaaditaan likviditeettipuskuria, tulee esimerkiksi tietty vähimmäis omavaraisuusraja myös, kun se tulee kasaan, niin meillä on selvästi vahvemmat pankit. Pankilla on suurempi intressi. Omistajalle pitää se kunnossa, me on enemmän siellä rahaa kiinni. Kriisiratkaisu tarkoittaa sitä, että ne, jotka lainaa pankeille, ostaa niitä joukkovelkakirjalainoja tai muita, muuten niillä on selvä vastuu. Niiden tehtävä on valvoa, että pankit pysyvät pystyssä. Niin nämä kaksi asiaa tekee tämän järjestelmän paljon turvallisemmaksi. Mun mielestä pitäisi nähdä nämä rakennerajoitukset vielä päälle, niin kyllä se tämän nykyisen tiedon pohjalta on se kohta, kun siihen tulee rinnalle vielä yhteinen eurooppalainen valvonta, niin että kyllä se nyt vähäksi aikaa riittää. Sitten tämä katsoo tietysti, miten eteenpäin mennään, mutta kyllä se on, jos nämä kaikki nyt tehdään, niin se on hyvä näin. Mutta eihän me tiedetä, mitä maailma tuo tullessa. Mä antaisin yhden puheenvuoron vielä ennen mekaan. Okei, kiitos. Jollain tapaa minua vähän häiritsi se, että tämäkin esitelmä alkoi ikään kuin tästä Lehman Brothersista 2007, joka jollain tapaa mun mielestä on sellaista tietynlaista historiattomuutta tietäen, että kyllähän näitä pankkikriisejä, velkakriisejä vuosikymmenten, vuosisatojen varrella on tullut ja tulee. Eli tokihan niitä yhdistää monet asiat niin kuin tätä siitäkin. Eli se olisi tietysti mielenkiintoista, se olisi tietysti pitkän vastauksen paikka. Toisaalta minua jäi vähän askarruttamaan tuossa esitelmässä sellainen tunnelma, joka on se, että niin kuin normaali pankin luotonanto on ihan ok, mutta sitten jos on tätä arvopaperiristuminen ja siihen liittyvät seuraamukset ei sitten ehkä olekaan, ja tähän ehkä täytyisi saada muutosta. Ei olisi mielenkiintoista kuulla, mitä mieltä olette tästä, varsinkin kun esimerkiksi tällä hetkellä EKP, Euroopan keskuspankki, haluaisi, että luotaisiin jonkinnäköiset arvopaperimarkkinat, joilla yritykset pystyisivät
pienet yritykset pystyisivät nostamaan rahaa, kun ne oikein pankissa sitä tällä hetkellä saa. Mutta sitten taas toisaalta todetaan, että eihän meillä ole tällaisia eurooppalaisia pienyritykset olevia arvottorimarkkinoita, mutta niitä ymmärtääkseni EKP haluaa. Eli siihen olisi ihan kiva kuulla kommentti. Toinen on tietysti se, että toimintapainotus... Tässä on neljä kysymystä. Se ensimmäinen oli kommentti, tämä oli kysymys. Toinen kysymys on se, että kriisiratkaisussa, että okei, nyt on tehty sitä, että tätä ollaan aikaan saamassa 50 vuoden välillä 50 miljardin euro jonkinnäköinen puskuri. Eli mehän kaikki tiedetään, että siellä nyt ehkä yksi pankki pelastetaan, mutta eipä muuta kuin jos kuitenkin halutaan tällaista systemaattista koko pankkijärjestelmää koskevaa kriisiä pelastaa. Eli tuostakin tuon kriisiratkaisun ihan vain euroina, kuinka paljon se pitäisi olla? Pitääkö panna 1-0 eli 500 miljardia vai ehkä mun mielestä 5000 miljardia olisi ehkä lähempänä, kuinka monta nollaa laitetaan? Siinä pari kysymystä. Ja sitä viimeisenä sanoit, että jos tämä summa oli toteutunut, niin sehän tarkoittaa, että valtio pelastaisi kaikki pankit. Tämä romahtaa tämä koko järjestelmä. Eikö minusta nimenomaan ei pidä niin tehdä? Ja se just on niin se väärä ajattelu, että idea on se, omistajat ja valtajat pelastaa pankin. Ne, jotka sijoittaa, ne vastaa. Ja kun tämä on enemmän pääomaa, niin kuin nyt sanotaan, meillä vaihtaa itse asiassa 7+8% täällä, niin se on omistajan raha siellä sisällä. Jotka velkojat kantanut rahaa, niin niillä on järjestelmä, jonka mukaan ne joutuu velkaa muuttamaan pääomaksi, niin tämä on rakennettu niin, että nämä niin periaatteessa riittää. Ja sitten se viime vaiheessa, jos ongelmia tulee, niin on yhteinen rahasto, jossa pankit maksaa eräistä vakuutusmaksuja riskiä vastaan, että tämä on kattava. Ei ole tarkoituskaan, että tehdään tämmöinen summa, kävi miten kävi, veronmaksaja aina hoitaa. Se olisi niin kuin huono viesti tälle. Jos on se tilanteita, niitä viimeisiä tilanteita tulee, että tämä pettää kuitenkin jollakin tavalla. Sitten pitää katsoa, mitä veronmaksajat tekevät. Veronmaksajan rahan pitää olla aina tiukassa ja vaikea. Tämä ensimmäinen tästä historiasta, kyllä mä nyt 30-luvun tässä puoli tuntia annettiin, niin kyllä aika pitkä matka näin nopeasti kävi läpi. Kyllähän siis, niin kun, jos puhutaan historiasta, niin tämähän on niin fasinoiva historia. Tässä näitä kriisistä paljon kirjoitettu. Jos joku haluaa perehtyä siihen, niin uusi klassikko on Carmen Reinhardt ja Ken Rogoffin kirja This Time is Different. Tämä kerta on erilainen. Ja se on sarkastinen otsikko. Kun sen lukee läpi, niin huomaa, että tämä nimenomaan ei ole erillinen. Ja no, itse sattumaisin, mutta lauantaina on Haavainissa, minulla on luettu tästä aiheesta. Ja moderaattorina Carmen Reinhardt, joka tämä toinen kirja kirjoittaja on siellä. Niin, kyllähän me on näitä käyty näitä kriisiä monella tavoin läpi. Ja kyllä tämä, mitä tässä niin kuin tehdään, tulee sieltä tämä opetus. Mutta se, että miksi nämä, että kaikki tämä kokemus pyritään käyttää hyväksi. Mutta heitä sitten kysyttiin, kun meillä kaikki kriisit käyty läpi ja miettii, että miksi nämä kuitenkin toistuu aina. Ja vastaus on, että kaksi syytä on ignorance and arrogance. Ignorance tarkoittaa sitä, että ei opiskella historiaa näitä kriisejä tarpeeksi, ei tiedetä. Ei opiskella niitä tarpeeksi ja tunneta taloushistoriaa. Arrogance on se, että uskotaan, että nyt ollaan fiksumpia kuin kukaan koskaan aikaisemmin. Kun nämä kaksi ehtoa täyttyy, niin ollaan yleensä aika suurissa. Että kyllä näitä on paljon opiskeltu. Mitä sitten siitä, että luotanto on riskin, että ei suinkaan? Mä juuri sanoin, kerroin tässä, että pankeilta vaaditaan suurimpia pääomia. Sitten tietysti on tärkeää se, että eri luottoihin riskipaikka tarkoittaa paljonko mihin mitäkin luottaa vastaan, mitä pääomaa laittaa. Ne vastaa se luotto aina riskiä. Jos tämän työryhmältä vedin, niin kiinnittiin paljon huomiota nimenomaan kiinteistöön. Kehitystoimintaa täällä, jossa huomattavasti riskit. Jos joku saa ikään kuin ostaa maata, uskoo rakentua siihen kaupungin ja saa luottoja sen mahdollisen projektin mukaan, eikä saakaan rakennettua sitä kaupungin. Eli riskit on valtavia, että nämä riskipaineet pitää vastata sitä aitoa riskiä. Kiinteistöluototus on yleensä aina näiden riskien suuri häiriö. Ja tehdään nousevia hintoja, annetaan luottoja piripintaan ja sitten kun homma kääntyy, tappio tulee syliin, niin se on usein hallitsematon tilanne. Kyllä se, ei se ole mitenkään ongelmaton asia, mutta että sitä tämä vakavaraisuusvaatimukset voi, ja voidaan niitä hoitaa. Hyvä. Kiitos. Mitäs jos annettaisiin Pekalle sitten seuraava puheenvuoro? Kiitos paljon.
Sanon lyhyesti, että tässä on Pekka Sulkunen, tutkijakollegiumin tutkija, sosiologian professori. Otsikon näette tässä, ole hyvä. Kiitos. No niin, nyt hyvää iltapäivää vaan kaikille. Menen nyt siihen vaiheeseen, kun tämä järjestelmä muuttui ja kysymys on nyt siitä, että miten se oikein oli mahdollista. Ja varsinkin kun se tapahtui aika semmoisena lyhytaikaisena aaltona alkaen USA ja sitten päätyi Brittein saarelle ja sitten sieltä tuli aika nopeita lähtiä meille ensin Norjaan ja sitten Suomeen ja muuallekin Länsi-Eurooppaan lyhyessä ajassa muutaman vuoden sisällä. Tapahtui paljon erilaisia reformeja ja uudistuksia, joilla raha- ja luottomarkkinat vapautettiin säännöstelystä. Kysymykseni on, että miten niin? Eikö sitä nyt saadaan liikkumaan tässä? Ei, tämä vaikuttaa näistä. No niin. Eli se sääntelyn purkaminen johti siihen, tai sanotaan nyt, että se oli yksi edellytys sille, että tapahtui tämmöinen ilmiö, jota sanotaan finansialisaatioksi. Muun muassa se tarkoittaa, että finanssivarantojen kasvu suhteessa reaalivarantoihin oli nopea ja raju. Joku on kuvannut sitä näin, että jos reaalipääoman ja finanssipääoman suhde oli noin vuonna 80 yhden suhde yhteen, niin se oli kolminkertainen 2005 ja varmaan paljon isompi vielä monissa vaiheissa sen jälkeen. No, tämä on nyt vain yksi aika tämmöinen havainnollinen lukusarja kuvaamaan vaikeita asiaa, koska mikä on reaalipääoma ja mikä on finanssipääoman välinen suhde ei ole ollenkaan selvä asia. Esimerkiksi juuri tuo kiinteistöongelma on siinä yksi aivan keskeinen mittausongelmia aiheuttava seikka. Mutta joka tapauksessa tämä räjähdys tapahtui ja se edellytti kaikenlaisia poliittisia toimenpiteitä. Se aiheutti kriisejä, epävakautta ja niin kuin nyt kuultiin, niin uudenlaisen sääntelyn tarvetta. No, tavallinen selitys tälle asialle on se, että se oli tämmöinen neoliberalistinen ideologia, joka levisi USA:sta ympäri maailmaa ja sen ideologian ydin on se, että markkinat on hyvä tapa organisoida yhteiskuntien toimintaa ja se talouspuolella tarkoitti keynesiläisen suhdannevakauspolitiikan kritiikkiä ja sitä sanotaan makean veden talousteoriaksi sen takia, että se keskus oli Chicagossa, siis keskellä mannerta, kun taas sitten sekä länsi- että itärannikolla talousoppineet olivat edelleen enemmän tai vähemmän muunnellut keynesiläisen ajattelutavan kannalla. Tämä neoliberalistinen ajattelutapa ei kuitenkaan rajoitu pelkästään talouteen, vaan niin kuin tiedetään, niin sen keskeisiä teoreetikoitahan olivat Van Hayek, joka oli kylläkin taloustieteen nobelisti, mutta oli myös filosofi, Popper oli filosofi, ja Friedmankin rakensi argumentaationsa hyvin pitkälle nimenomaan poliittisten ja yhteiskuntateoreettisten moraalistenkin näkökulmien varan, eikä vaan pelkästään monetaristisen talousteoriansa varaan. Tämä ajattelutapa ulottuu talouden ulkopuolelle sillä tavalla, että se kohdistuu holhousvaltioon, se on myös kritiikkiä, se korostaa valinnanvapautta ja itsevastuullisuutta, niin kuin esimerkiksi vastikkeellista sosiaalipolitiikkaa. Se toteutuu myöskin valtioiden hallinnon sisäisenä uudistusaaltona, joka meillä Suomessa alkoi hyvin konkreettisesti Holkerin hallituksen ohjelmasta 1987, johon se kirjattiin yhtenä keskeisenä tavoitteena ja jatkuu sen ohjelman mukaisena vielä tänäkin päivänä. Siinä nyt luvattiin
näiden valtion tutkimuslaitosten integroitumista joko ministeriöihin tai sitten yliopistoon ja vastaan meillä tapahtui tällainen tänään. On tapahtumassa juuri nyt oikeuspoliittisen tutkimuslaitoksen ja kuluttajatutkimuslaitoksen siirtyminen meidän rakkaaseen Helsingin yliopistoon valtiotieteelliseen tiedekuntaan. Monesti puhutaan siitä, että tämä neoliberalismi edustaa erilaista kolmatta käännettä kohti sääntelemätöntä kapitalismia, kun ensimmäinen tapahtui silloin Tanskan vallankumouksen jälkeen heti, sitten tapahtui uudelleen erilaista sääntelytoimintaa ja tuossa vuosisadan vaihteessa palattiin taas hyvin liberalistiseen systeemiin, kunnes sitten 30-luvulta eteenpäin aina toisen maailmansodan jälkeen. Kolme kultaista vuosikymmentä olivat hyvinkin säännellyn kapitalismin aikaa. No nyt kun sanotaan, että se on neoliberalismi, on se selitys, joka johtaa siihen, on johtanut siihen, että tällaista deregulaatiota tapahtuu, niin siinä on kaksi ongelmaa. Ensinnäkin siinä on kehäpäättelyn vaara, koska sehän ei tavallaan selitä mitään, se vaan antaa uuden nimen sille prosessille, mitä on tehty. Ja toiseksi siinä on sitten se puoli kanssa, että tämä neoliberalismin selitys ikään kuin sisältää sisäänrakennettuna sen kritiikin itse tuossa käsitteessä. Harva sanoo, että olen neoliberalisti ja kannatan kaikenlaisia neoliberalistisia reformeja. Yleensä tätä termiä käytetään ihan kriittisessä mielessä. No, tämän finansialisaation taustalla sitä on teoretisoitu vaikka kuinka monella tavalla voidaan erottaa, ryhmitellä näitä teorioita vaikkapa kolmeen eri tyyppiin. Ensimmäinen liittyy siihen, että kun yrityskoko kasvaa, niin silloin omistajapohja laajenee ja syntyy sellainen ilmiö, että sen yritysten hallinto eroaa niiden omistajuudesta, jolloin omistaja-arvon merkitys sen yritysten johtamisessa kasvaa. Ja se tarkoittaa sitä, että riskeitä suojaudutaan diversifioimalla yrityksiä, niin kuin meillä esimerkiksi hyvä esimerkki oli Amer yhteen aikaan, joka teki vaikka mitä. Sitten, jolloin siis enää ei ole mitään merkitystä sillä, mitä se yritys tekee oikeasti, kunhan se vaan sampoaa rahaa osakkeenomistajille. Toinen, jolloin sitten se finanssioperaatio tavallaan saa siinä yrityksen johtamisessa huomattavan paljon keskeisemmän merkityksen kuin silloin, kun yritys oikeasti tekee jotain konkreettista asiaa, kuten autoja tai kännyköitä. Sitten toinen semmoinen teoriaperhe, jolla on pitkät juuret, myös on se, että kapitalismi, kun nyt on sellainen järjestelmä, jonka tarkoitus on tuottaa voittoa ylijäämään, niin sitä ylijäämää ei saada absorboitua siihen systeemiin. Itseensä silloin syntyy sellaisia ylijäämäkuormia, jotka on sijoitettava jonnekin, ja kun niitä ei voida sijoittaa lisätuotantoa, niin sitten niistä tulee tämmöinen itsenäinen finanssipääoman markkina, joka irtautuu reaalitaloudesta. Finanssipääomateoria on vähän samantapainen, mutta sillä on erilaiset juuret, eikä nyt menekään siihen ajan säästämiseksi. Mutta kaikki tämä tietysti liittyy globalisaatioon, siihen, että markkinat kietoutuu toisiinsa ja ne jakautuu uudella tavalla, ja siitä johtuu sitten se, että finanssitalous tai finanssikapitalismi on niin kuin tavallaan oma maailmansa. Mutta se edellyttää kuitenkin, tämä kaikki on edellyttänyt poliittisia ratkaisuja ja lainsäädäntöä. Tällaiset talouden institutionaaliset teoriat suhtautuu politiikkaan joko sillä tavalla, että niitä pidetään niin kuin taloudelle täysin ulkopuolisina sopeutujina. Kun kerran talous kehittyy näin, niin silloin on politiikan vaan sitten seurattava perässä. Tai sitten niin, että kun talous kehittyy näin, niin sitten talouseliitit alkaa johtaakin politiikkaa eikä toisinpäin. Mutta
sitä ei nyt päästä kuitenkaan yli eikä ympäri, että politiikka on tässä mukana ja poliitikkojen tehtävä on perustella äänestäjille ratkaisuja yleiselläkin periaatteella, eikä vaan pelkästään toimenpidekohtaisesti. Ja nyt kysymys tässä tutkimuksessa, jota tässä nyt selostan, niin on siis se, että miten sitä sitten perusteltiin kansalaisille, että miksi tätä vapauttamista piti tehdä. Ja mä olen tässä nyt käyttänyt hyväkseni poliitikkojen muistelmia siltä ajalta, jolloin nämä lain uudistusprosessit olivat päällä Norjassa ja Suomessa. Tuossa on nyt pääasialliset lähteet. Ja kysymys oli siis, että mitä perusteluja sieltä löytyy, ja vastaus on, että ei mitään. Siellä ei ole edes iskulauseita, siis iskulauseidenkaan tasolla ei poliitikot mieltänyt asiaa ollenkaan niin, että nyt pitää vapauttaa pääoma- ja rahamarkkinat. Vaan ne iskulauseet kohdistuivat aivan johonkin muihin asioihin. Vaikkakin sitten ne ratkaisut tehtiin lainsäädännössä usein niin, että ne keskeiset asiat, jotka vaikutti siihen, että tämä prosessi eteni, olivat nimenomaan tähän näihin markkinoihin kohdistuvia lainsäädäntöuudistuksia. Esimerkiksi Norjan Willock ei puhunut tästä aihepiiristä yhtään mitään. Hänen ikään kuin tämmöinen sloganinsa oli, että on siirryttävä kysynnän taloudesta tarjonnan talouteen. Se on niin kuin lähinnä tätä asiaa siinä mielessä, että sen takana on ajatus siitä, että ei enää talouspolitiikan tehtävänä säädellä kysyntää, vaan sen tehtävä on luoda edellytykset sille, että tarjontaa tulee, eli siis että talous kasvaa ja kehittyy ja niin edespäin. Tässä prosessissa on hyvin vaikea nähdä oikeastaan yhtään ero, minkälaisia eroja sosialististen ja ei-sosialististen puolueiden välillä, joilla Norjassa oli hyvinkin kireet välit ja on edelleenkin perinteisesti, mutta silti kun Willockin hallitus muuttui sosiaalidemokraattiseksi hallitukseksi, niin sosiaalidemokraattien johtama hallitus jatkoi aivan samaa politiikkaa, vaikka se niiden välinen debatti oli suomalaisten katsoen joskus aika kummallisinkin aggressiivista. Nämä ratkaisut monien poliitikkojen omastakin mielestä tehtiin niin, että niillä reagoitiin käytännön tarpeisiin. Eli niitä erilaisia tarpeita oli valuuttaepävarmuus, inflaatio- ja devalvaatiosykli, josta oli paljon todettua haittaa. Ja se koettiin ongelmaksi hyvin laajasti kaikilla poliittisilla kentillä molemmissa maissa. Harmaat luottomarkkinat pakkas kehittymään, tehtiinpä mitä hyvänsä, niin oli hyvin vaikea enää keskuspankkien niin kuin säädellä sitä, kuka saa lainaa ja mihin tarkoitukseen ja millä ehdoilla, vaan sitä rahaa niin kuin liikkui tai likviditeettiä liikkui niin kuin näiden sääntelyjärjestelmien ohi niin paljon, että se koettiin suureksi ongelmaksi, sitä yritettiin kahlita. Sitten yksi ongelma, keskeinen ongelma, josta paljon puhuttiin silloin siellä päätöksentekotilanteessa, oli kilpailuolosuhteiden tasa-arvoistaminen. Esimerkiksi pankkijärjestelmä muodostui meillä hyvin erilaisista pankeista, joita hallitsi erilainen lainsäädäntö ja ne asettivat pankkijärjestelmän eri pankkityypit, niin kuin osuuspankit, säästöpankit ja liikepankit eriarvoisiin asemaan, ja sitä pidettiin ongelmana ja pyrittiin ratkaisemaan. Ja tietysti sitten se, että kun kansainvälistyttiin, niin oli ikään kuin taattava suomalaisille pankeille mahdollisuus toimia ulkomailla, mutta koska tässä oli pakko noudattaa vastavuoroisuutta, niin sitten myöskin ulkomaalaisille pankeille piti antaa vastaavat oikeudet Suomessa. Mutta se, mitä näistä muistelmista saa irti pääasiassa, on politiikan draamaa päivästä päivään. Eli kuka sanoo mitäkin,
kuka petti ketään ja kuka valehteli ja kuka on kenenkin kaveri ja semmoisia asioita. Siellä on niin kuin valtava määrä. Keskeinen teema niistä nousee esille ja se on se, että ei me tiedetty. Ja minä uskon, että se varmaan on totta. Siltä sitä tosiaan näyttää. Tai että mitä ne voi sanoa kokemuksesta, että miten pitkälle tämä pitää paikkansa. Mutta kyllä se hyvin vakavasti otettava väite sillä tavalla on, että esimerkiksi Koivisto muistelmissaan, tai hän on kirjoittanut tästä paljon muuallakin kuin muistelmissaan, yksi oli Studia Generalia sarja täällä yliopistolla, josta julkaistiin kirja. Siinä hän kertoi vaan vuonna 1996, oliko se sarja nyt 1995, että miten tämä prosessi meni, että ensiksi luovuttiin korkojen sääntelystä ja sitten toiseksi ulkomaisten pääomaliikkeiden sääntelystä luovuttiin. Ja sitten hän vaan toteaa siinä lakonisesti, että kun ensimmäiset päätökset tehtiin, olin pääministerinä, minulla ei kuitenkaan ole mitään muistikuvaa, että tämä asia koskevista keskusteluista. Se tapahtui jotenkin niin teknisen oloisesti se koko prosessi, että siitä ei niin kuin jäänyt edes muistijälkiä. No, Sorsa, joka oli pääministerinä niin silloin, kun tehtiin aika tärkeitäkin uudistuksia, valmisteltiin pankkilakeja, jotkut niistä jopa hyväksyttiin. Siellä oli erilaisia valuuttalaki muun muassa, sitten ulkomailla asuvien oikeus omistaa luottolaitosten osakkeita, semmoinenkin laki säädettiin. Mutta kun muistelmat ei varsinaisesti ole niinkään muistelmia, ne on sellaisia puntarointeja tai tuumailuja tai esseitä vähän siitä sun tästä asiasta, mutta niin kuin tästä asiasta nimenomaan niin kuin sieltä ei kyllä löydy oikeastaan ei halaistua sanaa niistä neljästä kirjasta, joita hän on julkaissut. No, Villo, sitten taas mitä tulee näihin monetarismin oppeihin, niin nämä poliitikot olivat, sanoisin, että pikemminkin suhtautuivat kielteisesti tähän, mitä me pidetään nyt neoliberalismiin, niin kuin isinä tai heidän mielipiteisiinsä. Esimerkiksi Villa oli sitä mieltä, että hän eräässä keskustelussa vaan vastasi kriitikolle, joka sanoi, että ei, tämähän on ihan monetaristista politiikkaa, mitä te ajatte, niin Villa vaan sanoi, että on syytä, että politiikassa on liikaa sellaisia ihmisiä, jotka luulee, että rahan määrän säätely tarkoittaisi samaa kuin se, että hyväksyisi Milton Friedmanin poliittisen ylilyönnin. Ja samoin sitten esimerkiksi Holkeri oli sitä mieltä, että Etelärannassa on syntynyt primitiivireaktioita pääministeriä ja hallitusta vastaan. Siellä on ollut paljon insinöörimieltä, kun on nuoremmat vuorineuvostot haaveilleet jonkinlaisesta thatcherilaisesta talouspolitiikasta. Et Holkeri itse oli sitä mieltä, että hyvinvointivaltio ja meidän niin kuin työmarkkinajärjestelmä ei kaipaa mitään suuria reformeja. Ja myös Villok esimerkiksi hyvin eksplisiittisesti sanoi, että ei tässä hyvinvointivaltion purkamista ollenkaan olla ajattelemassa, että kyllä niin kuin vanhuksista ja lapsista ja sairaista pitää edelleenkin huolta ja valtio siinä on mukana, mutta silti talouspolitiikkaa pitää hoitaa järkevästi. No sitten niin kuin se teema, joka tästä tulee tästä materiaalista esille ehkä enemmän kuin mikään muu, on se, että kuinka valtavan ponnekkaasti nämä poliitikot olivat
kuluttajien puolella ja kaikenlaisia kilpailurajoituksia vastaan. Sorsa oli sitä mieltä, että kapitalistit itse rajoittavat sitä kilpailua Suomessa varsinkin liikaa. Suomi on kartellien luvattu maa ja ne pitäisi purkaa. Samoin Villok oli sitä mieltä, että tuollainen maataloustukeen vertaa tuki kalastuselinkeinolle on väärin. Ja kaikenlainen sellainen holhous, niin kuin Villok on tullut kuuluisaksikin siitä, että oikeastaan se on hänen poliittisen uransa niin kuin semmoinen eräänlainen tavaramerkki, että hän lopetti aukioloaikojen sääntelyn ja vapautti vähittäismyyntitoimintaa ja siitä sellaisesta absurdista säädöstä siellä luovuttiin Norjassa. Sorsalla oli samanlaisia ajatuksia siitä, miten pitäisi järjestää asiat sillä tavalla, että kuluttajilla olisi oikeasti niin valinnan mahdollisuutta. Toinen asia, joka vähän abstraktimmalla tasolla tulee näistä muistelmista esille, on se, että siellä korostetaan valtavan ponnekkaasti sitä, että yhteiskunnassa pitää kannustaa toimijuuteen ja itsevastuullisuuteen niin rahapolitiikassa kuin talouspolitiikassa kuin kaikissa muissakin asioissa. Koivisto esittää näkemyksen, joka on aika yleinen, että tavallaan niin kuin tässäkin pääjohtaja Liikasen esityksessä kävi ilmi, että ajateltiin, että kyllä ne pankit sitten kuitenkin niin kuin itse huolehtii siitä, että ei mitään katastrofeja. Synny luotettiin, että sekä osaaminen että moraali oli riittävän korkealla tasolla ja Koivisto vaan sitten toteaa siihen perään, että molemmissa petyttiin. Kulver, joka oli pääjohtajana 1983 alkaen, niin kertoo siitä, että hän oli teollisuuspomojen edessä puhumassa kerran ja vuonna 1983 ja siellä sitten yksi metsäteollisuuden johtaja valitteli sitä, että kun tänä päivänä ei kukaan ole kiinnostunut metsäteollisuuden tulevaisuudesta, niin Kulberi totesi, että ai jaa, eikö teollisuus itsekään. Kyllä perinne on totuttu siihen, että aina on Suomen Pankkia ja valtiota pyydetty apuun lyhyen aikavälin ongelmissa. Jos kannattavuus ja kilpailukyky laskee, niin sitten vaaditaan valuuttakurssimuutoksia ja veronalennuksia, tukiaisia ja halvempia lainoja. Mutta kun ratkaisujen pitäisi tulla teollisuudelta itseltään. Ja talouspolitiikan tehtävä on vain turvata vakaa toimintaympäristö talouden toimijoille, eikä johtaa taloutta niin kuin Suomen Pankki hyvin pitkälle oli siihen asti joutunut tekemään, kun piti tehdä valintoja siihen, että sen välillä, että minkälainen investointi voidaan nyt rahoittaa ja minkälainen kuka jää toiseksi ja odottamaan vuoroaan, kun pääomaa oli rajoitetusti. No niin, sitten tulkintaan. Gerda Krippner on kirjoittanut hienon kirjan USA:n vastaavista tapahtumista ja hänen väitteensä on se, että Amerikassakin syntyi tällainen siis säännellyn luottopolitiikan aikana niin syntyi ongelma siitä, että päättäjät ei enää kokenut, että heillä on moraalisia resursseja ratkaista näitä ongelmia, kun pääomat olivat niukat ja säännöstely oli suoraa, korko oli poliittisesti päätetty asia, siis siitä kiisteltiin myös Suomessa ja Norjassa koko ajan poliittisella tasolla, pitäisikö korkoja laskea vai nostaa. Pankki tarkasteli asiaa rahapolitiikan näkökulmasta, mutta poliitikot tarkasteli asiaa tulonjakonäkökulmasta ja siinä ei välttämättä kovin
hyvin ymmärretty toisiaan. Kiinteät vaihtokurssit tietysti oli ongelma, niin kuin tiedetään, ja tästä johtui tämä devalvaatio, inflaatiosykli, ja se sitten heijastui maiden välisiin suhteisiin, ja Pohjoismaissakin tunnuvat välillä tuntuvat olleen aika kireitä. Nämä kaikki sotkeutuivat tulonjako-ongelmiin, erilaisiin huhuihin ja epäluottamuksiin ja spekulointeihin, ja sitten noin harmaat markkinat vaikutti sen, että korkoaseen teho heikkeni, jolloin syntyi ongelma ensinnäkin siitä, että miten nyt voi priorisoida, jos on vaikka pääministeriön poliittisella mandaatilla, niin miten hallitus voi priorisoida erilaisia niin kuin rahoituskohteita? Rahoitetaanko teollisuutta ja mitä teollisuutta rahoitetaan? Rakennetaanko kaupunkeja, infrastruktuuria, pannaanko kulutukseen rahoitusta vai mitä tehdään? Tässä oli liian paljon päätettävää niin kuin poliitikoille ja taloudesta vastaaville korkeille virkamiehille, kuten keskuspankin johdolle. Ja näin ollen, niin kuin Krippnerin päätelmä on se, että tässä ei ollut kysymys pelkästään taloudellisesta prosessista, vaan yleisemmästä valtion moraalivajeesta, joka kehittyi olosuhteissa, jossa näiden päätösten tavallaan mittasuhteet kasvoi yli sen, mitä poliitikkojen resurssit olisi edellyttänyt. Ja mun oma tulkintani taas muista tutkimuksista, jotka koskee enemmän sitten kontrollipolitiikkaa ja sellaisia asioita, miten elämäntapoja on säädelty ja noin, niin voisin sanoa, että tämä moraalivaje kyllä näyttää koskevan niin kuin yleisemminkin koko julkishallintoa. Kun Holkerin hallitusohjelmassa hallitusohjelmaan sisällytettiin julkishallinnon uudistus, niin toteutuminen on edellyttänyt tai on sisältänyt ainakin seuraavia asioita. Ensinnäkin vastuu kustannuksista on pyritty siirtämään pois valtiolta, että siis kunnat itse joutuu harkitsemaan, mitä ne tuottaa ja millä rahalla niiden kaikkia kustannuksia ei kateta pelkästään väestömäärän perusteella, vaan ainoastaan katsotaan sitä, että ne toteuttavat sen tehtävän, joka niille laissa on annettu, ja niiden valtapiiriin kuuluu sitten päättää siitä, että miten tämä tehdään parhaiten heidän tapauksessaan. On siirrytty normiohjauksesta niin sanottuun ohjelmapohjaiseen uudistustyöhön, joka tarkoittaa sitä, että keskusvalta ainoastaan määrää sen, että mihin pyritään, mitkä on ne tavoitteet, joita halutaan saavuttaa, mutta sitten erilaisten toimijoiden, mukaan lukien kunnat, yritykset, yhteisöt ja niin edespäin, joutuvat itse miettimään sitä, että millä tavalla nämä ohjelmat heidän osaltaan saavutetaan. On delegoitu monia tehtäviä julkishallinnon ulkopuolelle, ja varsinkin sellaisia tehtäviä, jotka on moraalisesti hankalia, kuten esimerkiksi opiaattiriippuvaisten korvaushoito, joka on hyvin hankala poliitikoille, kun siinä tavallaan niin kuin laillistetaan huumeiden käyttö. Ja kukaan poliitikko ei halua mielellään semmoista mennä puolustamaan. Jolloin tämä on siirretty koko homma yhdistyksille ja osittain yrityksillekin. Ja tässä olen käyttänyt sellaista termiä kuin kantaa ottamattomuuden etiikka, niin monissa tämmöisissä sosiaalipoliittisissa kysymyksissä niin tämä tehtävien delegointi silloin, kun niihin liittyy erilaista moraalista harkintaa muille, niin kuin heijastaa sitä, että virkamiehet ja poliitikotkaan niin kuin ei välttämättä kaikissa asioissa ainakaan, niin
niin haluaa astua esiin ja sanoa, että minun mielestä asia on eettisesti näin, vaan ne sanoo, että tähän pitää pyrkiä, mutta tehkää asia niin kuin teidän omasta mielestänne on oikein. Tässä on yhtenä elementtinä kilpailutus ja niin sanottu hyvien käytäntöjen politiikka, eli yritetään yhteismitallista asioita puuttumatta siihen, että miten nämä hommat hoidetaan, niin hoidetaan ne tehokkaasti ja niin kuin hyvä on. No niin, ja nyt kysymys on sitten se, että mitä tämä moraalivaje edustaa, mistä se sitten tulee? Jos se on kerran yleisempi kuin pelkkä talouspoliittinen moraalivaje, niin onko siis nyt kysymyksessä se kysymys siitä, että jollakin lailla valtio on nykyyhteiskunnassa muuttunut sellaiseksi elimeksi, jolla ei enää olekaan sitä valtuutusta, jonka se saa kansantahdon edustajana erilaisten parlamentaaristen struktuurien sen välityksellä. Minusta Sorsa mietti tätä asiaa, tai kirjasi tuolla 90-luvun alussa ilmassa olleita ajatuksia aika mainiosti tuossa kirjassaan 91, joka on oikeastaan ainoa, joka näitä asioita käsittelee, jossa hän siis kysyy, että pitäisikö tämä niin kuin valtioajatus muuttaa ihan kokonaan. Että ilmeisesti niin täytyy tehdä. Meidän on tavoiteltava jonkinlaista uutta valtioajatusta tai yhteiskuntamalla, jossa kansallisvaltion rooli vähitellen heikentyy ja väljentyy. Ja tarkoituksena on sitten se, että päätösvalta siirtyisi kansalaisten ulottuville, joka syventäisi vahvistaisi demokratiaa. Tästä jälkimmäisestä otaksumasta en ole ihan niin varma, vahvistaako se ja syventääkö se sitä, mutta siihen suuntaan nyt kuitenkin hyvin systemaattisesti meidän julkishallintopolitiikassa on edetty. Kiitos. Ja pari kommenttia mäkin tulen lähteä tuonne kulttuurirahastoon. Ensinnäkin tästä rahoitusmarkkinoiden vapauttamista, siitä on kirjoitettu yksi hyvä tutkimus, se on Suomen Pankin historia, joka on kliininen. Siinä kun kaksi vaihetta oli, termikaupat vapautettiin, ja siinä oli itse asiassa syynä se kritiikki, että Suomen Pankki subventoi vientiyrityksiä takamaan niitä terminien hinnat. Ja siitä sitten väitettiin, että okei, ei tehdä sitten niin, silloin yritys piti saada markkinoille suoraan rahaa, jolloin pääomaa tuotti siihen, kun luottiin. 86 taas oli tilanne, että eväät loppu valuuttarahan puolustamiseen. Kokeiltiin, että nostetaan korkoja rajusti. Ajateltiin, että se herättää sen kunnioituksen, että me ollaan vahvoja kuin karhu, mutta sitten voi päätellä, että toi ei ole enää uskottavaa. Ja se ei pitää. Mutta se totta varmaan tämä tämmöinen valuminen oli. Nämä on dokumentoitu nyt niin tarkkaisvapankin historiaa. Ja siis lähteenä, vaikka muistimessa ei ole Suomen Pankin pankkivaltuuston pöytäkirjat, jotka kannattaa katsoa läpi, kun siellä on aina pankin perustelut, miten ne on kirjoitettu. Tähän valtio vain yksi kommentti, koska eilen oli talousneuvosto koolla ja siellä toi Bengt Holmström, Sixten Korkman ja Matti Pohjelman esitteli paperit taloustilanteesta ja muusta. Ja mitä pitäisi tehdä tästä kasvupöydästä käyntiin. Se perusviesti kuitenkin ehkä on tämän pohjassa on se, että kyllä valtiota tarvitaan. Valtiota tarvitaan turvaamaan osaamisen taso. Toimivat instituutiot, jotka ovat yhä tärkeämpiä. Tarvitaan infrastruktuuri. Tarvitaan jonkinlainen hallittu kustannustaso ja sellaisten riskien vakuuttaneita vasta ihminen ei voi yksin vakuuttaa. Mutta se kysymys, ja sitten tämän jälkeen kuitenkin viranomainen ja poliitikko voi valita yrityksiä, jotka pärjää. Et niitä on sitten kilpailua siellä markkinoilla. Et ei se valtio yhteiskunta katoa. Mutta sitten se, että mitä tehtäviä valtio pitää itse hoitaa ja mitä voidaan ulkoistaa, niin sehän on tämmöinen keskustelunaihe, joka musta on tänä päivänä ehkä vähemmän ideologinen. Käytännön, että miten se pitää hoitaa. Että kunnat on tehnyt virheet, jos on ulkoistanut palveluja sellaiselle yritykselle, joka on monopoliasemassa. Se on osoittanut katastrofiksi, hirvittävän kallis. Ja se on vaikea laji. Sun pitäisi niin kuin ohjata sitä asiakasta ja turvata, että siellä laivat markkinaa. Ja tästä on niin kuin ehkä enemmän keskustelua. Ehkä se ideologinen puoli on vähemmällä, vaan todetaan, että se on niin kuin huomattavan vaikea laji. Mutta sitten on sellaisia tehtäviä kuin rakennustoiminta, tienrakennus, jotka on todettu, että se on normaalia. Se ei ole niin kuin julkista toimintaa vai yksityistä toimintaa. Kun mennään palveluihin, niin tämä elää epävarmuutta on, joka johtuu sitä käytännössä.
Kiitoksia vaan. Jatketaan vielä. Olisiko kysymyksiä tai kommentteja tämän jälkimmäisenä? Pelkäättekö te kysymyksiä niin edelleen niin paljon, että ei saa puheenvuoroa, vaikka nostaa käden ensimmäisenä? Ja olette saaneet niin monta puheenvuoroa, ehkä joskus aiemmin. Jokainen tilaisuus on eri asia ja riittävä pätevyys kullakin puheenjohtajalla on puolueeton ja riippumaton toiminta. Hyvin lyhyesti voitte esittää. Kyllä, kiitos. Eli olen Anne Metsälä. Eikö ole totta, että neoliberalismi on yhtä kuin anarkia, yhtä kuin kommunismi, yhtä kuin fasismi, yhtä kuin natsismi, SS, yhtä kuin mafiarikollisorganisaatio, riistäen aina niiltä, kelle mainitaan riistettävää on. Ja todellisuudessa nämä mainitsemanne omistajat, jotka ja ihan lyhyesti mainitsemanne omistajat, jotka käytettä ilmaisua tahkoavat rahaa, eivät omista todellisuudessa itseään, koska mafian herra ottaa ja antaa kullekin palkiten pahuudesta, maksaa hiljaisuudesta, rankaisten normaaliudesta ja perien kymmennyksiä pelkästään olemassaolosta. Ja me olemme maksaneet veroja ja maksamme veroja sen takia, että meillä on riittävän pätevä julkinen hallinto ja rikollisia rangaistaan riippumatta kuka on kyseessä. Oliko muita puheenvuoroja? Olinko? Joo, kiitos. Kiitos testilmästä. Tämä on vielä laajempi kysymys, mutta mitä tapahtuu, että onko jotain, muuttuuko yhteiskunta jollain syvällisemmin tuolloin, kun individualisaatiosta ja kaikenlaista asioista ja keskiluokan kasvusta ja niin edelleen ja muusta. Ja ammattiyhdistysliikkeen rooli muuttuu ja kaikkea tällaista, että on jotain, joka tapahtuu siellä taustalla vielä jotain syvällisempää yhteiskunnassa, se, että kun aikakausi muuttuu, niin kuin Jeremy B. Thompson puhuu, ei hänellä mitään selitystä ole, mutta hän puhuu lyhyestä vuosisadasta, joka loppuu 1970-luvulla ja loppuu viime vuosista kokonaan. Jotain niin kuin yhteiskunnalliset suhteet ja rakenteet jotenkin muuttuvat, jotka vaikuttavat ihmisten tapaan reagoida ja toimia ja niin edelleen. Ainakin siihen ainakin vastaanotto kykyy jotenkin tällaisille uudistuksille. Tuohon voisi vastata vaikka kuinka monella tavalla, mutta kai siis jokainen varmaan on sitä mieltä, että kansallisvaltioiden väliset suhteet muuttuu siinä vaiheessa, kun globalisaatio etenee ja se on tapahtunut tuossa 80-luvun kulmilla. Mutta sitten on teknologisia syitä, on erilaisia luokkarakenteeseen liittyviä tekijöitä, siis keskiluokkaistuminen on fakta. Ja sosiologit ei siitä tykkää sitä sanasta, mutta se kuitenkin on totta, että luokkarakenne tulee vaikeammin hahmotettavaksi. Tuossa just viimeisen kolmanneksen aikaa viime vuosisadalla. Ja sitten on semmoinen tekijä, joka taas niin kuin mun sydäntä on lähellä, mutta se on ehkä vähän vaikea selittää, mutta se tarkoittaa sitä, että kun ajatellaan, että kansallisvaltiothan on hyvin lyhytikäinen ilmiö. Ne on oikeastaan vasta syntyneet, muodostuneet pikkuhiljaa tuossa viime vuosisadan kuluessa. Nämä instituutiot on muodostu tuossa vuosisadan vaihteessa, mutta ennen kuin ne kunnolla alkoi toimia, niin sitten jo piti käydä kaksi maailmansotaa ja vasta oikeastaan toisen maailmansodan jälkeen on eletty parlamentaarista normaalia. No, mitä tällainen parlamentaarinen edustuksellinen demokratia edellyttää? Se edellyttää sitä, että on kansalaisia, joilla on vapaa oikeus tehdä sopimuksia, joiden noudattaminen niille taataan, mutta jotta niille olisi vapaa oikeus olla ikään kuin laillisia subjekteja, niin pitää päästä osallistumaan sen lainsäätämiseen. Eli niiden pitää olla myöskin poliittisia subjekteja. Ja tämä toteutuu vasta pikkuhiljaa toisen maailmansodan jälkeen erilaisten kamppailujen tuloksena ja päätyy tilanteeseen, jossa eräällä tavalla niin kuin tämä kansalaisen suvereniteetti niin kuin vihdoinkin tuossa 60-luvun lopulta alkaa tuntua todella. Mehän oikeasti ollaan tällaisia, mistä on haaveiltu koko vuosisata.
Ja se ehkä tavallaan niin kuin, sit toisaalta jäytää sitä valtion nimenomaan moraalista auktoriteettia. Valtion suvereniteetti, joka perustuu kansalaisten suvereniteettiin, niin kun alkaa niin kun tavallaan murtaa itse itseään. Mutta tämä on ehkä vähän semmoinen turhan monimutkainen filosofinen kuvio keskusteltavaksi tässä ja aika kaukana kyllä talouden ongelmista. Mutta siis totta kai siis valtava määrä asioita tapahtuu tuona aikana justiin, jolloin se tämä koko kulmeli lähti liikkeelle. Kiitos esittelystä. Tuosta jos lyhyesti jatkaisin niin kansalaisen suvereniteetista, niin eikö voisi todeta, että kun kuitenkin kansalaisen suvereniteetti on ollut varmastikin olemassa ennen valtiota, niin valtiohan on ikään kuin jossain vaiheessa sen varastanut. Se mitä sanoitte, että se on nyt sitten palautumassa, niin tähän voi olla siinä mielessä ehkä ihan positiivinen ilmiö, että tämä valtio, jos nyt valtiolla on mitään moraalia, voi edes katsoa olevan, että myös sen tämä määräysvaltaisen suvereniteetin suhteessa kansalaisen suvereniteettiin heikkenee. Tuollaisena heittona vaan siitä. Oikeastaan mun pointti oli se, että takaisin vähemmistöön, mistä aloitettiin tuonne rahoitusmarkkinoihin, niin te aloititte siitä, että tuo finanssialisaatio ja tämä on johtanut siihen, että tämä finanssipääoman kiertosuhde, reaalipääoma on maailmassa sellainen 3:1, mitä se oli 1:1. Kannattaisi tarkistaa, nimittäin mä pari vuotta sitten kun katsoin suurin piirtein, niin mä ajattelin, että tuo maailman tällainen reaalitalouden arvo on 500 000 triljoonaa dollaria. Jos me lasketaan yhteen kaikki nämä johdannaisten sun muiden osakkeiden, sun muiden kiinteistöjen arvo, niin se on suurin piirtein sama. Eli maailmaa käytännössä ei ole kiinteetty edes 3 kertaa. Tämä on ihan eri asia kuin joku valuuttakaupan päivävolyymi, vaan ne arvot, ja se on ihan mahdollista tehdä. Ihan pikkuseikkana se. Toinen on sitten se, että mua jäi vähän kysyisin sitä, että kun ehkä annoitte sellaisen kuvan, että tähän niin kuin rahoitusmarkkinoiden vapauttamiseen ikään kuin ajauduttiin 80-luvulla, me ei tiedetä oikein, mitä nyt tapahtuikaan. Mä sain sitten sellaisen kuvan, niin mitä mieltä olette, koska mä hakisin sitä tietysti vastausta siihen, että 70-luvulla tultaisiin keynesiläisyys ja sosiaalidemokraattinen kysynnän säätely, sehän ajautui täydelliseen konkurssiin, inflaatio, työttömyys, stagnaatiovaiheessa, eli siitä oli totta kai, todettiin, että hei, tämä ei toimi teoriassa eikä tämä toimi käytännössäkään, eli reaalimaailma opetti. Toisaalta samaan aikaan luotiin niin sanottu osittainen konsensus, joka sitten ehkä enemmän näkyy myöhemmin IMF:n kautta kehitysmaissa, mutta samaan aikaan se sitten tätä monitorismin kautta heijastui myös poliittiselle rintamalle Länsi-Euroopassa Amerikassa, ja tämähän on aika selkeä, ei pelkästään talouspoliittinen, vaan poliittinen linja, ja aika tietoista politiikkaa. Ja viimeisenä haluaisin mainita sen, että kun puhuitte tuosta, miten sitten täällä, tai mitä pääjohtaja Liikanenkin totesi, että kasvukulut, termiinikauppaa sun muuta tällaista tehtiin, niin kannattaa pitää mielessä, että jos valuuttasäännöstöllä, että Suomessakinhan oli aika vapaat valuuttaolot ennen toista maailmansotaa, puhuttaa 1800-luvun lopussa. Eli valuuttalainsäädäntö, joka toisen maailmansodan jälkeen luotiin, oli poikkeuslaki. Jollain tapaa ehkä ihmisten, okei, Suomi oli pääomaköyhä maa sodan jälkeen, mutta valuuttasäännöstö ja tämä valuuttalait, ne oli poikkeusajan lakia, jotka jäi voimaan melkein yhtä pitkässä aikaa kuin Englannissa, kun siellä ekan maailmansodan aikaa todettiin, että hei, työläiset pubista ulos kello 11 illalla, koska niitä pitää olla aamustehtaassa seuraavan aamun. No se jäi voimaan 80 vuodessa. Suomessa valuuttasäännöstö kesti jopa 35 vuotta. Eli tämmöisiä ajatuksia heräs mieleen. En osaa sanoa, tuliko tuossa mitään kysyttävää, niin pitäisi vastata. Mutta, ja anteeksi vähän turhan pitkistä puheenvuoroista. Mutta ei ollut kellään muuta käsi pystyssä. Sallitteko? Haluatko fundeerata? Joo, mä fundeeraan vielä, jos joku haluaa edes kysyä tai muuta tai kommentoida. Olisiko vielä? No ei sitä. Oikeastaan Liikaselle on otettu. Eikö ole totta, että pankki, ellei pankilla ole riittävää omaa pääomaa? Haluatko sanoa Pekka viimeisen sanan? Tuossa tuli nyt niin paljon asioita, jotka vaatisivat niin pitkää keskustelua, mutta tästä suvereniteetista, niin kyllä
Kysyisin vaan sitä, että missä se sitten on se suvereniteetti ollut, jonka valtio on jotenkin varastanut, niin kuin te sanoitte. Että jos ajatellaan nyt vaikka Suomen tai Pohjoismaiden piikakysymystä, niin miten suvereeneja ne piiat sitten oikein on ollut, kun ei niillä ollut äänioikeuttakaan, eikä niillä ollut omaisuutta, eikä niillä ollut oikein perhettä eikä mitään, että vastahan tämä hyvinvointivaltio on tuottanut nämä riippumattomuudet, joita nyt pidetään itsestään selvänä, että mä en asiaa niin rusolaisittain ruusuisena, että ihminen olisi syntynyt vapaana kansalaisena ja sitten vasta aikojen kuluessa joutunut jonkunlaisten erityyppisten herruuksien alaiseksi, vaan mä luulen, että juuri päinvastoin, että nämä vapaudet on vasta pikkuhiljaa kehittynyt. Haluatko kommentoida lyhyesti? Jos mä saan lyhyesti. Toki näin. Vapaudesta vapauden puutteesta, eikö usein todeta, ainakin noin vanhat itä-eurooppalaiset toteaa, että okei, kun me puhutaan länsi-eurooppalaiset, puhuu vapaudesta ja työtä, te voitte puhua siitä. Se on vähän vaikea käsitettää, mitä se vapaus on tai mitä se ei ole, mutta silloin kun sitä ei ole, niin sen tietää. Mitä valtio on sinulle tuonut? Kaiken. Eli näin. Tulien ja yksi kommentti. Toinen se, että eikö näin jos todeta, että nykyisin niin kuin, ihmisen vapaus todellakaan ei tarvita sitä, että rannetaan tällaista legalistista suvereniteettia, vaan nimenomaan, että ihminen on vapaa, mutta ihmisellä täytyy olla edellytykset toteuttaa itseään. Esimerkiksi täytyy, jos ei nyt ole työpaikkaa, niin ainakin jonkin takana koulutus täytyy osata lukea näin poispäin, koska muuten on puhua. Ei olla orja, mutta ollaan jollain tapaa ei vapaita. Okay. Eikö tämä ole jonkinnäköinen kannattelu? No, mistä se lukutaito tuli? Valtion organisoimista kansakoulusta. Kiertokoulu oli ennen ja istutkin paljon, mutta se on riittävän pätevä.